Tervetuloa kuuntelemaan Alava-podcastia. Täällähän on tietysti paikalla Purvanin Tuomo ja... Ja Sanna-Marin. Ja tänään on 13. päivä perjantai, kun tehdään tätä äänitystä. Ja emme taida olla kumpikaan kovin taikauskoisia, mutta monellahan tämä perjantai on semmoinen nimenomaan 13. päivä, johon liittyy vähän semmoista, että voiko tapahtua jotain vähän niin kuin huonompaa, koska on tämmöinen päivä. Mm. Onko sinulla, Sanna, semmoisesta jotakin näkemystä, että oletko itse kokenut hyvänä tai huonona päivänä tai ihan samanlaisena kuin muutkin tämän 13. päivän? No aika lailla ihan samanlaisena kuin muutkin päivät. Toki jos joskus on sitten sattunut jotakin vastoinkäymisiä tai muita, niin sitä ajatellut, että no johtuukohan se siitä, kun on perjantai 13. päivä, mutta musta tuntuu, että se on vaan ihan johtunut siitä, että koska elämässä vaan välillä sattuu ja tapahtuu kaikenlaista, niin että en ehkä ole sillä tavalla taikauskonen. Minä olen itse joskus käynyt niin, että minä jostakin tentistä en enää edes muista mistä, mutta saanut ihan hyvää arvosanan, kun se oli 13. päivänä ja perjantaina. Että joskus se voi mennä näinkin päin. Kyllä, ja joidenkin ihan onnen numero on 13 myöskin, niin ei se kaikille muistuta sitä epäonnesta. Ei, mutta toisaalta me olemme onnellisessa asemassa kristittyinä ihmisillä, että meidän ei tarvitse tämmöisiin uskomuksiin kovin syvällisesti luottaa, vai mitä, Sanna? Kyllä, näin se on. Mutta me vähän pohdiskeltiin syksyä, tai itse asiassa sinä ehdotit, Sanna, sen, että syksy voisi olla semmoinen kiinnostava aihe, kun itse sanoin, että mennyt kesä voisi olla kiinnostava aihe, niin kai me nyt sitten vähän yhdistetään näitä, että kesä oli ainakin lämmin ja uimassa tuli käytyä ja kaikkea tämmöistä kesäisiä asioita. Miten Sannan kesä? No mun kesä oli aika paljon rippileirejä tietenkin ja töitä, mutta sitten lomaillessa kävin myös Lontoossa. Ja rakastuin kyllä siihen kaupunkiin ihan totaalisesti. Ja sitten myös aika paljon jalkapallon parissa tuli vietettyä aikaa ihan sitä seuratessa, mutta myös itse pelatessa. Niin aika lailla työtä, jalkapalloa ja vähän reissaamista. Sehän kuulostaa ihan hyvältä kesältä. Joo, oikein hyvä oli kyllä. Ja lämmintä oli vissiin sinullakin. Joo, lämmintä kyllä piisasi ja hiki oli. Mitä sinulle jäi päällimmäisenä niistä rippikouluista niin kuin mieleen? Et tokihan kaikki tietää, mitä rippikoulussa tapahtuu, mutta ainahan niistä jää jotain. Niin kuin, mutta jos muutama ajatuksen, mitä jäi silleen niin kuin mieleen, että miltä se tämän kesän rippikoulut tuntuivat? No ainakin mulla jäi semmoinen päällimmäisenä, että meillä on ihan hirvittävän niin kuin fiksuja ja mukavia nuoria. Että kyllä ne jotenkin nuorten kohtaamiset jäi sieltä. Erityisellä tapaa, että mulla toinen ripari oli semmoinen, että me oltiin tievatuvalla ja tehtiin päivävaelluksia siellä tuntureilla ja siellä Lapin maastossa. Ja sitten toinen oli tämmöinen ihan, voi sanoa, tämmöinen perusleirityyppinen sitten Rytkyllä. Molemmat oli hirveän erilaisia, mutta jotenkin ne nuoret kyllä jäi sieltä erityisellä tavalla mieleen, että mietti vaan, että vitsi, meillä on kivoja nuoria kyllä ja saa olla kiitollinen heistä. Ei ole. Meillä lapsia ja on jo vähän ikääkin tullut, niin mä aina koin jotenkin, että minä varmaan osaa oikein nuoria kohdata. Ja minä ajattelen, että ehkä on muitakin ihmisiä, jotka ei osaa tai en mä tiedä osaa tai ei osaa tai kuvittelee, etteivät osaa. Niin mikä sinusta on tärkeimpiä asioita nuorten kohtaamisessa? No musta tuntuu, että nuoret aistii kyllä sen, jos ei ole aidosti oma itsensä. Ja jos on aidosti kiinnostunut nuorista ja on oma itsensä ja kohtaa heidät sellaisena, niin mun mielestä nuoret ottaa sitten kyllä hyvin vastaan. Joo, mun pitäisi varmaan taas päästä jossakin rippikoulussa kohtaamaan joku nuorten ryhmä. Sitten taas tulisi paremmin mieleen. Ehkä minut kutsutaan. Ehkä me kutsutaan sut. Ehkä minut kutsutaan. Että se on itse niin kuin huomannut, että erilaisten ihmisten kohtaamisessa, niin ei se ole välttämättä niin, että osaatko juuri ne oikeat sanat tai muut. Että se, että ootko aidosti kiinnostunut, niin sillä pääsee jo aika pitkälle, että oot kiinnostunut siitä, ketä kohtaat.
Niin, kyllä se on aina ihan kenen tahansa ihmisen kohdalla, että sitten kun aidosti osoittaa kiinnostusta sitä toista ihmistä kohtaan ja haluaa olla läsnä siinä tilanteessa, niin silloinhan se kohtaaminen vasta tapahtuu. Että jos vaan menee vähän silleen, että no mä nyt oon tässä, koska on pakko olla, niin kyllähän se toinen ihminen aistii sen. Ja siitä minun mielestä ei semmoista aitoa kohtaamista kyllä voi tulla. Näin se menee. Mutta kesän jälkeen eletään nyt syksyä ja nyt ollaan jo syyskuussa ja tosi lämpimässä syyskuussa. Ja tänään on oikeastaan semmoinen ensimmäinen syksyinen päivä, kun on vähän hämärää ja sateista. Ja oliko niin, Sanna, että lehdetkin ovat alkaneet jo pudota puitten oksilta? Kyllä, lehtiä näkyy jo maassa ja alkaa lehdet värjäytyäkin niihin syksyn väreihin. Kun mä jo mietin, että tuleeko tätä syksyä ollenkaan, koska oli vaan näitä helteitä vieläkin tälläkin viikolla ollut, mutta nyt se näyttää siltä, että sieltä se alkaa tulla. Yhtenä vuonnahan kävi niin ihan ensimmäisiä vuosia, mitä Kuopiossa on ollut asumassa, niin se talvi tuli jotenkin niin nopeasti, että kaikki lehdet ei kerinyt pudota, että ne jäi puihin. Ja se on jännä semmoinen rapina sitten, kun vähän tuuli, että ne rapisi siellä puissa. Joo, ja sitten sehän on niin kuin, kun mä itse tykkään syksystä, niin se on se pelko, että jos me hypätään suoraan tästä kesästä talveen, niin sitten jää se niin kuin kiva syksy kokematta. Mikä syksyssä on kivaa? Joo, no ehkä semmoinen, että syksy on aina myös semmoinen vähän niin kuin uuden alku. Ja itse tietenkin nuorten pappina, kun elää hyvin paljon semmoista koulujen syklissä myöskin, kun koululaisilla alkaa uudet lukuvuodet ja muut, niin se on samalla itsellekin semmoinen uuden aloitus. Samalla hetkellä mä tykkään ihan hirvittävästi luonnosta ja kun luonto muuttuu niin totaalisesti syksyllä, niin mä tykkään siitä väriloistosta, mikä silloin on. Ja tykkäänkin hirveästi myös kävellä esimerkiksi luonnossa ja metsässä syksyaikaa. Otatko sinä sitten hyviä kuvia aina sinne syksyisestä luonnosta? No ainakin omasta mielestä. Miten se seurakunta nyt lähtee tähän syksyyn tai ennen kaikkea jos mietitään vaikka tätä nuorten puolta, niin mitä syksy tuo tullessaan? Koulut on alkanut ja toiminta on alkanut. Ja kyllä, ja kouluyhteistyö on alkanut sitten koulujen kanssa. Syyskirkot me ollaan jo pidetty alakoululaisille. Ja nyt sitten on nämä kouluikäisten kerhot on alkanut ja sitten tämmöinen säännöllinen kokoava toiminta, nuorten illat ja isoskoulutus ja mitä kaikkea tähän syksyyn kuuluukaan, niin sanotaan, että semmoinen arki on alkanut. Kesä on monesti semmoista vähän poikkeusaikaa, kun se on semmoista loma-aikaa ja leiriaikaa, mutta nyt on semmoinen paluu arkeen. Itse koen, että syksy on myös sillä tavalla mielenkiintoista aikaa, että kun se on niin kuin tietyllä tavalla uuden alku kesän jälkeen, niin sitten on niin kuin ihmisillä on siinä vaiheessa vielä intoa, niin kuin, että hei, tämä nyt laitetaan tästä tuulemaan. Mm. Ja sittenhän se vähän niin kuin tuossa, onko sitten marraskuu, kun alkaa tulla loskaa ja pimeyttä, niin se into vähän hyytyy ja sitten tammikuu ja helmikuu, kun ovat niitä talvikuukausia oikein kunnolla, niin silloin on vähän semmoista, että kauheasti uutta ei ihmiset jaksa, kunnes sitten alkaa tulla maaliskuu ja kevät lämmittää. Mm. Joo, mulle on toi talvi on semmoista vaikeinta aikaa, koska mä en tykkää yhtään kylmästä, niin mä mieluummin värjöttelisin sisään sen koko talviajan. Tai olisin niin kuin karhu, että menisin talviunille ja heräisin sitten taas, kun aurinko alkaa lämmittämään. Minkälaista se papin työ olisi, jos pappi pitäisi talviunet tai nukkuisi talviunet? Niin, siinä jäi tietenkin se joulu esimerkiksi kokematta ja mä veikkaan, että jos mä ilmoittaisin, että mä käyn nyt talviunille, että on sitten joulun poissa, niin siinä voisi olla esihenkilölle vähän sanottavaa asiaa. Niin, kyllä. Mutta niin kuin ajatuksellisesti joskus voi aina leikkiä niillä ajatuksilla, että entäs jos ihmiset olisivatkin näin. Mm. Mutta kyllä kai niin kuin suomalaiseen mielenlaatuun kuuluu, että se talvi on vähän semmoista, että ihmiset jotenkin käpertyy. Huomaako se muuten papin työssä silleen, että talvella ei ihmiset ole esimerkiksi niin innokkaita kohtaamaan tai jotain? Näkyykö se mitenkään? En tiedä siinä, mutta kyllähän se sitten ehkä tämmöisessä niin kuin kävijämäärässä, jos on vaikka tosi kova pakkanen, niin kyllä se varmasti vaikuttaa myös siihen, että ketkä tulee seurakunnan tilaisuuksiin, vaikka Jumalan palveluksiin.
ja ihan niin kuin käytännönkin asioissa, jos autot ei toimi tai jotain muuta pakkasen vuoksi, niin kyllä se semmoiseenkin vaikuttaa. Ja ehkä on, huomaan myös itsessäni, että jos on vaikka vapaa viikonloppu, niin sitten mieluummin ehkä katsoo sitä Jumalan palvelusta YouTubesta sieltä omalta sohvalta, kun lähden kirkkoon. Niin kyllä, mutta se on hieno asia minusta Alavan seurakunnassa, että sieltä säännöllisesti on mahdollista se Jumalan palvelus katsoa kuitenkin. Ja joskus olen itsekin tehnyt sitä, että kun en ole Jumalan palvelukseen päässyt, niin sitten saattanut katsoa se niin kuin jälkikäteen, että se on kuitenkin aika tärkeä asia. Mm, kyllä, ja on paljon ihmisiä, jotka syystä tai toisesta ei pääse kirkkoon, niin se, niin. On, se on tosi hieno juttu, että joka sunnuntai se on myös mahdollista sieltä seurata. Ja mitä itse olen ihmetellyt, niin yllättävänkin, siis todellakin hyvää tasoisena se tulee sieltä YouTubesta ulos. Kyllä, ja siellä on paljon aina katsojia. Joo. Syksy, sehän on myös semmoista suunnittelun aikaa, jos tuossa luottamushenkilönäkin totesin, että kun oli tuo seurakuntaneuvoston kokous, että paljon sitä on suunnitelmaa syksyllä, kun tulee nämä toimintasuunnitelmat, talousarviot ja kaikkea muuta, niin onko se myös, Sanna, sinun työssäsi myös syksy semmoista vähän suunnittelun aikaa, että mitäs tälle kaudella nyt tehdäänkään? No hyvin pitkälti on, että silloin tehdään kaikkia toimintasuunnitelmia ja kausisuunnitelmia ja miettää, että mihin suuntaan me lähdetään esimerkiksi nuorisotyössä tulevana vuonna sitten menemään. Ja kaikki rippikoulusuunnittelut ja kaikki mahdolliset, että siinä oikeastaan suunnitellaan koko vuotta tai sitä seuraavaan syksyyn asti niin sanotusti. Kun mä jotenkin minun työtä aina suunnittelen syksystä syksyyn. Eikä silleen vuoden alusta niin kuin näin, vaan se on semmoista vähän niin kuin koulun rytmissä menevää. Niin, no, koska sulla on se luonnollinen katko siinä se koulu just tekee sen, niin näinhän se tarvii tehdä. Mitäs nyt erityistä on nuorisotyössä? Onko jotain uusia avauksia nyt tulossa nyt tästä, kun toiminnat on lähtenyt liikkeelle, vai mennäänkö pitkälti niillä, mitä ennen on ollut? No vähän nyt totuttaudutaan, kun meillä on uusia henkilöitä tiimissä, niin tietenkin senkin vuoksi vähän sitä normaalia, mutta totta kai myös mietitään, että mitä uutta. Ja se on ollut semmoinen iloinen yllätys kyllä, että siis kouluikäisten kerhoihin on tullut niin paljon ilmoittautuneita, että meidän on pitänyt niin kuin yrittää vielä löytää paikkaa uusille kerhoille. Esimerkiksi Neulamäkeen tuli niin paljon kokkikerholaisia, että sinne piti perustaa toinen ryhmä. Positiivinen ongelma. Positiivinen ongelma, kyllä. Ja myös nuoria vapaaehtoisia on tosi runsaasti, niin se on myös iloinen asia. Joo. Onko nuorissa vielä sama kuin joskus itse olin aikoinaan 80-lukua kait, niin partiotoiminnassa mukana, niin itse asiassa aika paljonkin annettiin vastuuta melko nuorille ihmisille. Ja sitten se vastuu kuitenkin niin kuin nosti, että henkilöt teki ne tosi hyvin ne annetut tehtävänsä. Onko se edelleenkin niin, että sitten kun sopivasti annetaan vastuuta, niin saadaan hyviä vapaaehtoisia touhuun mukaan? Kyllä, ilman muuta. Että se kerho-ohjaaminenkin, niin siellä on ne kerho-ohjaajat, nuoret kerho-ohjaajat niiden lasten kanssa. Ja tietenkin on sitten myös joku työntekijöistä vähintään puhelimen päässä. Mutta että he siellä sitten huolehtii niistä lapsista ja heidän kanssaan sitten on siellä kerhoissa ja samoin sitten nämä isoset, niin heilläkin on isoa vastuuta siellä leireillä ja muussa toiminnassa. Ja musta tuntuu, että nuoret myös niin kuin kaipaa sitä, että heihin luotetaan ja heille annetaan vastuuta. Ja he kyllä toimii sen mukaisesti. Niin, ja se vastuu pitää olla tietysti siihen ikään suhteutettu, mutta sitten semmoista aitoa, että uskotaan, että se homma hoituu. Mm. Kyllä, mutta minä olen tässä nyt paljon puhunut tästä, mitä syksy minulle merkitsee ja työn kannalta, mutta mikä sun mielestä syksyssä on parasta? Kyllä minä sanoisin, että se on se uudelleen aloittaminen, kun kesä niin kuin jollain tavalla kuitenkin katkaisee. Itse olen tuossa järjestötoiminnassakin mukana, eli tuossa Pohjois-Savon näkövammaista ry:ssä ja tälleesti, niin kyllähän se niin kuin heinäkuu, tai oikeastaan kesäkuun puolesta välistä tuonne elokuun alkuun, niin ei meillä tapahdu käytännössä mitään. Että se on semmoinen uudelleen
kaiken käynnistämisen tavallaan niin kuin aika. Ja itsellä kaiken kaikkiaan kesä on ollut semmoista, voisiko sanoa semmoisia pohdinnan aikoja, että just paljon pohtinut sitä, että minkälaista tämä näkövammaisen elämä tai vammaisten elämä oikein tässä kurjistuvassa vähemmän hyvinvointi Suomessa nykyään sitten onkaan. Eli jos sieltä niin kuin heittää jotain, niin esimerkiksi sitä on pohtinut, että miten näkövammaisena voi tulevaisuudessa tai yleisestikin ottaen se, että miten voi niin kuin tämmöiseen esimerkiksi johonkin uuteen ryhmään, jos menee mukaan, niin miten niin kuin tavallaan saa itselleen sen ryhmän täysjäsenyyden, että on siellä niin kuin täysillä mukana. Tästä oli yhdessä näkövammaisten liiton semmoisessa jäsenlehdessä, Airut-lehdessä, niin kirjoitus, että miten niin kuin ihmiset voi kokea tämmöistä ulkopuolisuuden tunnetta esimerkiksi sen takia, että paljon ihmiset viestii silmillään. Sitä jäin pohtimaan, mutta kun se ei nyt ole tämän podcastin aihe, niin se ei varmaan sen syvemmälle. Se toinen asia, mitä jäin pohtimaan, että niin kuin näkövammaisella ja varmaan monella muullakin vammaisella tai vanhemmalla ihmisellä, jolla on jotakin ongelmaa liikkumisessa, niin semmoinen äkkilähtö voi olla aika haasteellista. Että se on aikamoinen palapeli, jos vaikka päättää lähteä Helsinkiin. Pitää suunnitella, miten pääset junalle, miten mahdollisesti junasta pois ja miten siellä eteenpäin. Että semmoinen suunnitelmallisuus. Ja tämä tuli taas siitä, että juttelin yhden näkövammaisen kanssa ja hänellä sitä näköä aika paljon enemmän kuin minulla, niin hän sitten sanoi, että hän on lähdössä nyt sitten ulkomaille ja huomenna lähtee ja silleen. Ja minä ajattelin, että no, olisi aika kova juttu kyllä, että tietysti joskus lähtee jonnekin, mutta on kyllä niin monta asiaa, jotka pitäisi ottaa huomioon. Eikä tämä tarkoita sitten sitä, että myös niin kuin mitenkään katkera niin kuin elämälle, ei tokikaan, mutta välillä on tämmöisiä, me tiedät, onko se vaan ihmisen välillä kuuluu tämmöinen niin kuin pohdinnan aika, että sä lähdet niin kuin purkamaan jotain. Nyt sitten tämä syksy niin kuin liittyy siihen sitten sillä tavalla, että me olemme miettineet, että mitä näiden pohdintojen tuloksena sitten voisi olla, että mitkä ne esimerkiksi ne keinot on, miten niin kuin vaikka johonkin ryhmään liittyessään saa sen ryhmän täysjäsenyyden ja kokee sen yhteisöllisyyden. Ihan vastausta ei ole vielä, mutta luulen, että tätä muuten miettii varmaan aika moni nuorikin ihan. Miten hänet niin kuin hyväksytään johonkin tiettyyn ryhmään. Kyllä, että miten pääsee osaksi jotain yhteisöä tai miten pääsee hyväksytyksi jossain niin kuin omana itsenään ja varmasti tämmöisiä kysymyksiä, mutta mulle tuli tuosta semmoinen kysymys mieleen, että miten seurakunta voisi olla tukemassa esimerkiksi näkövammaisia paremmin? No se on tietysti monella tavalla aika laajakin kysymys, mutta niin kuin sanotaan, että yleisesti ottaen se, että mahdollisimman monitilaisuus olisi silleen niin kuin saavutettava. Kaiken kaikkiaan, että sinne olisi helppo tulla. Tähän koskee niin kuin yleisesti. Mielellään puhun niin kuin yleisesti vammaisuudesta sillä tavalla, että koska näkövamma on yksi ryhmä. Että esimerkiksi seurakunnan tilaisuuksia halutessa olisi helppo osallistua. Ne, jotka näkee, niin siellä näkisivät. Ne, joilla on kuuloalentumaa, niin kuulisivat. Ja ne, jotka tarvitsevat niin kuin esimerkiksi sitä, että ei ihan kaikesta monimutkaisesta sanankäytöstä saa selvää, niin saisivat sitten sitä vähän niin kuin yksinkertaistettuna. Olisi aika hieno joskus kuulla, Sanna, vaikka sinunkin pitämäsi selkokielinen saarna. Joo. Ja sitten viittomakieltähän osa tarvitsee ja osa tarvitsee sitten esimerkiksi semmoista kuvatulkkausta, että jotakin asioita on
kuvilla ilmasto. Jos ajatellaan, että sehän olisi laaja niin kuin kattaus, mitä pitäisi olla. Mutta luultavasti se ei ole mahdollista niin kuin jokaiseen helposti. Mutta se, että aina jotain asioita otetaan huomioon. Esimerkiksi se, että vaikkapa niin kuin, ihan jos lähdetään yksinkertaista asioista liikkeelle, vaikka käytetään nyt esimerkkinä näkövammaisia, että esimerkiksi niin kuin virret sanottaisiin, että Sannakin, jos on liturgina, niin ihan muina naisina vaan kaja ottaa sieltä alttarilta, että nyt me laulamme sitten virrestä numeroja C ja se virsi alkaa näin ja näin. Niin, vaikka laulamme virren 548, tule kanssani Herra Jeesus. No just näin, näin. Ja minä luulen, että se ketään niin kuin haittaisi, mutta se saattaisi olla niin kuin aika monille ihan semmoinen hyvä. Ja kun nimittäin niin aika monet ihmiset ovat iäkkäitä, niin ei voi aina taata, että ne esimerkiksi erottavat kaikkia, mitä jollakin taululla kerrotaan. Tai kyllä, ja jos käy vähän harvemmin ylipäätään kirkossa, niin sitten se, että siellä on ne numerot, mutta osaako sitten tietää, että missä kohtaa mikäkin virsi lauletaan, niin ehkä se myös selkeyttäisi ihan tämmöistä myös niin kuin ihmisten kirkossa käyntiä, ja se niin kuin helpottaisi. Ja nuoret monesti selaa sitten ihan vimmatusti, saattaa, jos on ensimmäisiä kertoja kirkossa, niin selata sitä virsikirjaa ja yrittää sitten kertoa, että mistä se löytyy ja muuta. Niin. Joo, kyllä tämä, ja sitten mä ajattelen sitä, että voisi olla myös tämmöinen ajatus, että itse, jos joskus sattuu syystä tai toista, että ei ole ketään vieressä, jos istuu kirkon penkissä, niin sitten tahan muistaa, että pitikö tässä kohin nyt nousta seisomaan vai eikö tässä pitänyt nousta seisomaan. Mä ajattelin, että se on helpottaisi hirveästi, että se olisi jotenkin sinne upotettu, että hei, että nousemme nyt ylistämään Jumalaa tai mikä kohta se nyt sitten onkaan. Että siinähän onkin se, ennen evankeliumiahan onkin just, että nouskaamme kuuntelemaan. Kyllä, ja uskon tunnustus on semmoinen, että siinä selkeästi nostatetta, mutta esimerkiksi ehtoollisliturgiassa, kun alkaa pyhä hymni, niin siinähän ei mitään sanota, vaan siinä pitäisi vaan vähän niin kuin hoksata, hypätä, niin siinäkin voisi aivan hyvin sitten niin kuin kehottaa seurakuntaa nousemaan. Että niin kuin jos ajatellaan sitä suurta asiaa, että kaikki olisi kaikille hyvin saavutettavaa ja esteetöntä, niin se on iso asia. Mutta sitten toisaalta sitten aika pienillä asioilla voi helpottaa niin kuin kaikkien niin kuin tavallaan sitä mukanaoloa ja se, että kyllä itse ainakin kun on jossakin semmoisessa tilaisuudessa, jossa minä epäilen vähän, että mahtaako niin kuin puhe kunnolla kuulua, niin saatan ihan kysyäkin, että kun puhun näin, niin kuuleeko kaikki. Sitähän ei ehkä tarvitse kirkossa, mutta voisin kuvitella, että esimerkiksi jossakin hartaustilaisuuksessa on ihan hyvä, hyvä kysymys. Ja se, että valitettavasti monet tilathan on semmoisia aika kaikuvia, jolloin sitten, jos puhe on kovin nopeita, niin se saattaa mennä vähän niin kuin puuroksi. Niin, siksi papit puhuukin sille välillä tuntuu, että kohtuuttoman hitaasti, mutta se johtuu siitä kaijusta. Kyllä, kyllä näin se on. Että itse aina välillä niin kuin tuntuu, että tuleekohan näistä liikaakin puhuttua näistä, että hei, ton vois tehdä noin ja ton vois tehdä näin. Mutta mä ajattelen silleen, että nämä on kuitenkin semmoinen asia, jotka on aika monille tärkeitä ja sitten kaikki ei uskalla niistä sanoa ja sitten se, että kuitenkin on kyseessä semmoinen iloinen asia, että voidaan niin kuin pienillä asioilla helpottaa niin kuin kaikkien sitä tilannetta ja silloin sitten iloiten. Itse aina iloitsen, että jos joku pieni asia niin kuin etenee, että hei, tämä on nyt otettu huomioon, niin tämä on ihan kiva näin ja tästä voidaan mennä sitten seuraava askel jossain vaiheessa tai joku, että itse on hirveän murheellinen esimerkiksi siitä, mihin me emme voi vaikuttaa, mutta mihin pitäisi yhdellä joku vaikuttaa, niin on se, että vaikkapa nyt Alavan kirkko, niin
sinnehän on vähän haasteellista tulla julkisilla kulkuneuvoilla. Mm. Että se on jotenkin silleen, että kaikki linjat menee ohi. Ja ihan varmasti se vaikeuttaa joidenkin ihmisten kirkko-osallistumista. Kyllä, jos on yhtään vaikeuksia liikkua, niin aina joudut jonkun matkaa kävelemään sieltä bussipysäkiltä. Ja se voi olla sitten se este, että silloin ei pääse tulemaan kirkkoon. Kyllä, ja ei se kävelymatka ole edes välttämättä kauhean lyhyt. Ei. Lyhyt välillä, että semmoiset asiat, että toivottavasti siihenkin jollain aikavälillä saadaan niin kuin jotakin parannusta. Ja sitten me mietin ihan yleisellä tasolla niin kuin näitä ryhmiä, on erilaisia raamattupiirejä, nuorillakin on erilaisia ryhmiä, on erilaisia kuoroja, vaikka mitä, niin kuinka moni ihminen, se olisi muuten kiinnostava opiskelijatyö joskus jollakin opiskelijalla teettää semmoinen tutkimus, kuinka moni ihminen jättää osallistumatta sen takia johonkin, että se kulkeminen on niin, kuin niin vaikea järjestää, että ei riitä energiaa siihen. Kyllä. On kuitenkin tärkeää se, että miten johonkin pääsee. Ja sitten se, että on hyvä, että niin kuin tuossa todettiin, että esimerkiksi Jumalan palveluksen voi halutessaan katsoa sitten YouTubesta. Mm. Toki ei se osallistuminen ihan samaa ole, mutta kumminkin. Kyllä, ja musta on niin kuin tärkeä jutella näistä asioista, koska itse ei aina hoksaakaan, että mitä voisi tehdä eri lailla, että sitä vaan niin kuin tekee samalla tavalla kuin on aina tehnyt. Mutta toivoisin, että ihmiset niin kuin rohkeammin tulisi sanomaan, että hei, ootko ajatellut, että te papit voisitte tehdä näin, niin se helpottaisi meidän osallistumista Jumalan palvelukseen esimerkiksi. Näin se on. Ja sitten se on pakko sanoa noin Alavan seurakunnan toimintaa kaiken kaikkiaan seuranneena, että Alavan seurakunta on kyllä sillä tavalla jännä, että siellä ei niin kuin oletusarvoisesti sanota, että ei sitä ainakaan noin tehdä, vaan niin kuin mietitään, että voidaanko tätä ottaa käyttöön. Se on aina hyvä niin kuin semmoinen niin kuin, että semmoista uudistusajattelua on niin kuin paljouvessa olemassa, että niin kuin tätä käytäntöhän me voidaan kehittää tai keltää pois. Ilman muuta. Ja just tämmöisiä uusia ideoita, niin mielellähän sitä aina mietitään, arvioidaan, onko ne mahdollisia, testataan myöskin. Jos mennään metsään, niin sitten mennään metsään, mutta onpahan kokeiltu ainakin. Joo, ja sitten joku voi keksiä, että kun se ei näin toimi, että tästä voi kehittää semmoisen, joka toimisi. Niinpä. Että joskushan te, Sanna, voitte nuorten kanssa esimerkiksi tätä pohtia. Niillä voi olla tosi hyviä ajatuksia, mitkä voisi helpottaa. Että ihan sekin, että nuorilta voisi kysellä sitä, että kun he haluavat messuun osallistua, niin mikä he siellä kokee niin kuin semmoiseksi vieraaksi tai tälleesti ja mitä sille voisi tehdä. Kyllä, ja nuoriltahan onkin itse asiassa tullut semmoinen toivemessu, että olisi Juha Tapio messu tulossa jossain kohtaa, niin katsotaan sitten, että saadaanko sellainen järjestettyä ja millä aikataululla ja millä kokoonpanolla. Juttelin Alavan kanttorin Ossi Jauhiaisen kanssa jotakin esteettömästä tai saavutettavasta tilaisuudesta, ja Ossi sanoi, että niin, mutta minkälainen olisi sitten esteellinen tilaisuus? Ja minä tietysti aluksi ajattelin, että no ihan höpö ajatus, mutta eipä muuten ollutkaan. Nimittäin mä olen sitä nyt muutaman ihmisen kanssa niin kuin ihan huvikseen ajatusleikkinä heittänyt. Ja ajatus oli se, että jos miettisi, että miten olisi niin kuin mahdollisimman paljon johonkin tilaisuuteen vaikkapa nuorten iltaan. Mitenkä olisi mahdollisimman paljon semmoisia esteitä, että miten siinä olisi mahdollisimman hankala, mahdollisimman moneen osallistua. Ja niin kuin ajatusleikkinä. Ja sittenhän se lopputulema olisi, että tehkää kaikki juuri päinvastoin, niin silloin on kaikkien helppo tulla. Se voisi olla ihan kiinnostava semmoinen harjoitus, minkä kyllä haluaisin joskus niin kuin jonkun ryhmän kanssa toteuttaa, jos pääsisi. Se olisi kiinnostavaa. Voisi nimittäin tulla ihan uusia oivalluksia. Kyllä. Ja sittenhän siinä, jos olisi aikaa, vaikka joku ilta, niin voisi niin kuin demota, että ensin tehtäisiin se esteellisenä ja sitten esteettömänä. Ja sitten siitä voisi olla ihan mielenkiintoisia keskusteluja.
Niin, sitten vertailla silleen, niin. Millä tavalla erilaisia ne oli. Niin. Mm. Et joskus niinku se asian kääntäminen voi olla semmoinen ihan kiinnostava ajatus. Vai mitä Sanna ajattelee? No kyllä, mäkin ajattelin, että tämä oli nyt tämmöinen Ossilta tämmöinen heitto, mutta ihan siinä on jotakin niinku pohdinnan arvosta kyllä. Olisiko me tästä syksystä sopivasti puhuttu ja... Sopivasti myös sivuraiteilla välillä. Sivuraiteilla, mutta kun nämä meidän podcastit eivät ole judia, että ne eivät mene aina raidetta pitkin, että sitten joskus aina käyvää sivuraiteellakin, niin tälleesti. Mutta Sanna, sinä voisit tehdä semmoisen hyvän päätösyhteenvedon tai mitä nyt haluat lopuksi sanoa. Kyllä. Ehkä sieltä kesästä kannattaa tallentaa ne hyvät muistot mieleen ja niiden siivittämänä lähteä kohti myös tätä syksyä ja myöskin niitä marraskuun loskaisia pimeitä iltoja, niin jotenkin antaa sen kesän muistojen sitten valaista siellä meidän hetkiä. Joo, valaiskoot meitä kaikki hyvät asiat tässä syksyssä ja tällä podcastissa olivat siis Purvani Tuomo ja... Ja Sanna Marin. Ja oikein hyvää syksyä jokaiselle. Moi moi! Moikka!